Ei oo sulla. Ollaan mökillä, tultiin kesämökille. Ehkä jopa viimeistä kertaa tänä kesänä. Aurinkopaneelin laitoin tohon nyt vähän paremmin ja se ei ole vieläkään lopullisessa asennossaan, mutta nyt se on silleen, että se voisi tossa jopa olla, että vähän pitää vielä kiinnittää, mutta nyt se on hyvin tonne auringon suuntaan ja ei nyt saatu Sofiankaan kahdestaan nostettua sitä niinku korkeammalle, mutta menee se tossa matalallakin. Sitten mulla on toi tallentava ja lähettävä riistakamera. Ostin semmosen, eli siellä on SIM-kortti ja se lähettää sitten puhelimeen kuvat. Luulin, että se lähettää kuvat ja videot, mutta ilmeisesti se lähettää vaan kuvat. Mutta laitoin tohon yksityisaluekylttiin myös ton tallentava videovalvonta kyltin tiedoksi saarelaisille, jotka tästä vielä hetken aikaa saaren mökkiinsä kulkee. Tässä, kuten edellisiltä videoilta tiedätte, niin tässä on vielä muutamia saaren mökkiläisiä pitää venettää tässä meidän tontilla. Ja siitä on nyt maanmittauslaitoksen kanssa käyty keskusteluja ja ne tosta poistuu. Luonnollinen poistuminen. Ja niillä on nyt väliaikainen oikeus siinä olla, kunnes ne löytää uuden paikan jostain. Ja sitten sellainenkin hauska juttu kävi, kun ne kälätti oikein tästä maanmittauslaitos tuli tänne näin ja mittasi kaikki jutut ja katteli paikat ja sitten tarkastettiin nämä tontin rajat, kun joku mamma siellä alkoi valittaa, että ei ole meidän tonttia edes tää näin, missä nyt ollaan esimerkiksi ja niin päin pois ja muuta. Niin, kun ne tarkasti rajat, niin saatiinkin pari metriä lisää vielä omaa tonttia. Niin kiitos siitäkin kälättämisestä. Välillä kannattaisi olla varmaan hiljaa. Ihan vittu sekoo porukka. Täällä on aivan vittu sekoo porukkaa. Ja sitten tuossa kun on toi yksityisaluekyltti, kun tullaan tähän meidän tontille, niin joku saatana nurpo näistä saarelaisista, niin se päättää nähdä sen tärkeäksi kääntää se kyltti toisinpäin. Niin kun yksityisalue lukee näin, niin se kääntää sen aina näin. Ihan kun se niinku muuttaisi jotain yksityisalueen asiaa. No, mä laitoin siihen nyt sen tallentava videovalvontakyltin siihen yksityisalueen kyltin alle ja kamerat sitten tänne näin ja näin poispäin. Yksityisaluettahan saa kuvata, kun tää ei ole mitään julkisia paikkoja eikä mitään ja nää ei omista näitä tontteja tai näitä venepaikkojaan tästä. Ne ei maksa niistä mitään, ne ei omista niitä mitenkään, vaan ne on meidän yksityisalueella, joten mä saan kuvata yksityisaluetta. Niin kyltti on ilmoittamassa kuvauksesta ja näin poispäin. Voi olla, että GDPR-asetuksen mukaisesti täytyy laittaa tuohon vielä joku semmonen tarkempi ilmoitus, jossa ilmenee sitten kuka kuvaa, mitä kuvaa, kauan tallennetaan videoita ja tämmöiset perustiedot, mutta saa nyt nähdä. Täytyy tarkastaa asiaa varmaan, tarviiko semmoista vai ei, mutta täällä ollaan tosiaan mökillä. Helle suosii, mölkkyä pelataan ja Tokmannilla oli puoleen hintaa mölkkypelit. Oliko sitä nyt 5 makso sitten, niin ajattelin, että pakko ostaa mökille kyllä mölkky. Toi jotain tekemistä sitten, jos tekeminen muka mökillä loppuu. Kyllähän nämä sellaisia työleiriä tunnetusti on nämä mökkireissut aina. Ja tosiaan tuosta aurinkopaneelista, niin nyt on vaihdettu Victronin se pieni 20 ampeerinen Smart Solar, eli Bluetoothilla varustettu lataussäädin, niin nyt toimii hyvin, 200 wattia tulee nytkin tällä hetkellä tosta noin. Ja Wattcyclen litium 100 amperista litiumakkua se siellä latailee ja saa läppärit ja kameran akut ja muut latailtua ja Bluetooth-kaiuttimet ja tämmöset, niin ihan mukavaa. Hommat toimii. Meidänkin pieni mökki on nyt modernisoitu. Siellä on sähköt.
ja näin poispäin. Eipä sinne muuta modernisaatio oikein sit tuukkaa, kaasuhella siellä on ja näin poispäin. No jääkaappi pitää ostaa jossain vaiheessa, mutta huomattiin nimittäin tuossa noin, että kun tultiin mökille ja mietittiin, että mitäs me syötäis kun pari päivää ollaan, niin kyllä se aika ankeeksi menee se homma, kun ei ole jääkaappia, ei mitään kylmäsäilytysjuttua. Kylmäkallet nyt pysyy kylmänä sen 12 tuntia tai jotain, että se ei ole kuin hetken helpotus, mutta jos ei mitään saa kylmää, niin et voi niin kuin mitään kylmässä säilytettävää ostaa, niin kyllä se aika ankeaksi menee se ruokavalio sitten siinä kohtaa, että purkki hernekeittoa on tossa pari purkkia, kattilassahan sen saa lämmitettyä ja sitten on vesirinkeliä ja sipsipussia, karkkipussia, kokista ja vettä ja tälleen vähän herkkupainotteisesti nyt mennään tähän pari päivää, mutta ei siinä mitään, ei se nyt ole niin justiinsa, että mutta joo, joku jääkaappisysteemi, ihan sellainen 200 euron. Kyllähän sinne menisi se Fretzerin 65-litranenkin kompura jääkaappi kyllä menisi, että niitä saa torista 300, 200, mitä ne nyt maksaa. Joku arkkumallinenkin jääkaappi, kompura jääkaappi, niin toimisi tuolla, ne on ihan hyvin. Sen, että saa voipaketin, juustopaketin, makkarapaketin kylmään, niin ehkä jotain niinku just mozzarella juustot ja jotain tommosia saa vähän, niin se helpottaa jo niinku huomattavasti tätä ruokahommaa ja mökillä viihtymistä. Et kyllä se jääkaappi sit täytyy olla. Kaasujääkaappi olisi yksi vaihtoehto, mutta ei taida jaksaa, kun siellä on nyt toi sähkösysteemi niin, ja sähkösysteemit on nykyään hyviä ja toimivia, kompurajääkaapit ja näin, niin mennään sähköllä niin paljon kuin vaan pystyy. Että kaasuhella on kylläkin sitten taas hyvä että näin, mutta joo, ei siinä. No jatketaan nyt mölkkyä. Tästä tuli tällainen pitkä rupattelu heti alkuunsa, mutta ei se mitään. No jatketaan mölkkyä. Nolla! Aika heikko esitys. Sun vuoro. Paljon tuli. Nolla! Ei nolla! Ei, nyt ei suju. Se on 2 kierrosta nolla. Molemmin. Niin. Montas tuli? Virallisestihan vain kaatuneet lasketaan. 1, 2, 3. Niin, 3. Vaatetaanko myö nekin? Otetaan ne. 4, 5. 5. Mä annan tasotusta. Okei. Sopii. Ui. Montas siellä meni? No lasketaanko nää nyt sit? No lasketaan, kun minuakin lasketaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No tota ei lasketa. 9. No niin, Sofia tarvii 12. Minä tarvin 2. Tarvin 2. Ja tossa on 5 ja 2 vierekkäin helpossa paikassa. Joten mä yritän 5 ja 2. Jos mä saan 2 suoraan, niin se on hyvä. Mutta jos menee 5 ja 2, niin sekään ei haittaa, koska siitä tulee 2. Eli nyt jännitystä. Kuka on mölkyn maailman mestari? Oi, meni ohi! Meni ohi tonne ihan pöpelikkään. Sitä aina luulee olevansa mestari, mutta ei sitä vaan oo. No niin, ja Sofia Ei oo se. 12. Mikä meni? 6. No niin, enää tarvii 6 toiseen kertaan.
Niilollakin on oma mölkky. Missä Niilon mölkky? Missä? Niilon mölkky. Siinä Niilon mölkky. No niin, nyt uusi yritys. Saanko 2 yksinään vai 5 ja 2, josta tulee 2? Sitten mä oon mökkimölkyn maailmanmestari. Ei kun meni 5! Meni yli! Sellaista se on, rakas. Sellaista se on. Nyt sä tipuit 2-5. Mölkyssä siis yritetään saada 5-10 pisteet. Ja jos ei mene tasaluku, vaan menee yli niin kuin mulla nyt meni 3 yli, niin silloin tippuu 25 pisteeseen. Eli mä olen nyt 25 pisteessä ja Sofia taitaa olla nyt 40. Vai paljon sulla on nyt? Sofialla tuli 2, eli Sofialla on 46. Et jos se saa 4 seuraavaksi tai 4 tolppaa, niin joo, mä olen 25 ja Sofia on 46. Joo, mulla on tässä vähän kirittävää nyt. Ja noin, vaikeuksien kautta voittoon. Minä voitin. Mutta joo, nyt on mölkyt pelattu. Vesi on muuten lämmintä. Kirkasvetinen järvi, mutta silti on lämmintä. Olisiko joku, ei ole mittaria, mutta olisiko joku, kyllä se varmaan joku 24, 25 varmaan on. Mä asentelin tähän veneen perään ton sähköperämoottorin Tamforce 55. Tää taitaa olla joku puuilon tai joku, onko se nyt puuilo? Niin olisiko sitä 600 wattinen perushalpa. Lukeekohan tässä missään? Tamforce. Ei tossa on vaan joku koodi. Ei tässä kyllä nyt missään lue. Mut Tamforce 55 se on. Ihan tällainen perus hauenleuka hommeli. Sieltä tulee piuhat ja hauenleuat. Ne tyrkätään vaan akkuun kiinni ja ei muuta kuin menoks. Tää vene on vähän sellainen, mikä että paras vene pinnalla nyt pysyy. Vähän ehkä sellainen raskaan puoleinen jotenkin, kun tossa souteli juhannuksena. Mulla kun on toi Wattcyclen litium-akku 100 ampeerinen, se ei ole mikään trolling battery, eli tällainen sähköperämoottoreihin tarkoitettu akku. Mä olen sit miettinyt, että no mikäs niissä ylipäätään on ero. Mulle nyt ei ole hirveän silleen selkeästi niinku selvinnyt se asia, että mikä ero niissä sit on sähköperämoottoriakuissa ja ei sähköperämoottoriakuissa. Ei siinä oikein muuta ole, että kun litiumakku on litiumakku, niin BMS on vähän erilainen ehkä noissa sähköperämoottorimallisissa akuissa. Eli se antaa vähän enemmän watteja
kun normaalisti tuollainen 100 amperin litiumakku, niin siinä on yleensä se joku 1280 wattia vai mitä se on. 100 amperinen, joissain ehkä 150 amperin tai jotain, niin sit näissä saattaa olla sit 200 amperinen BMX, jotka on sit tarkoitettu sähköperämoottori käyttöön, että se pystyy antaa vähän enemmän mehua sieltä sitten. Mutta toi nyt on tuollainen 600 wattinen sähköperämoottori, niin ei siinä tarvi olla mikään sen suurempi PMS ja se riittää aivan hyvin kuin 1200, minusta se oli 1280 wattia mitä siitä saa ottaa, mutta jotain 1200 wattia kuitenkin, niin riittää tuollaiselle 600 wattiselle perämoottorille aivan hyvin, niin lähdetään kohta kokeilemaan, kun tässä odotellut, että se vähän tyyntyy, se ei siellä nyt mikään myrsky ole, mutta olisi kiva, kun olisi ihan tyyni ja semmonen rauhallinen, niin voisit rutkutella tuolla ja uistella vähän sen ja näin, että kello on nyt 5 iltapäivän, katsotaan jos tuossa 7 aikaa vaikka alkaisi olemaan tyyntä ja noin, niin lähdetään. Toki sit niissä veneilykäyttöön tarkoitetuissa akuissa, niin niissä on sitten ehkä vähän parempi niin kuin vesisuojaus ja tämmönen niin kuin ajateltu enemmän semmoista vesillä käytettävyyttä. Että semmosia juttuja toki on niin kuin paremmin tai enemmän ehkä ajateltu niissä sitten. Mutta noin niin kuin teknisesti niin ei pitäisi muuta sen suurempaa eroa olla, että jos watit vaan riittää, niin antaa mennä. Mä aion nyt kokeilla, miten se Wattcyclen 100 amperinen toimii ja kauan sellaisen 100 amperisen rutkuttelee ja uistelee tuolla noin, niin katsellaan. Se on nyt täyteen ladattu ja Bluetooth pitäisi siihen sitten toimia ja Bluetoothista sitten kännykästä näen, että miten se sitä virtaa imee, että pääsee sitten tuolta selältä takaisinkin. Ei tarvitse soutaa. Kyllä mä aerototan ihan varmuuden vuoksi. No niin, nyt lähdettiin testaamaan sähköperämoottoria. Tossa on tän keskipenkin alla. Tossa on Wattcyclen 100 ampeerinen underseat batteri. Eli suunniteltu, se on vähän matalampi malli, suunniteltu matkailuautojen etupenkkien alle mahtuvaksi, 19 senttiä korkea. Se tosiaan on hauenleuvoilla vaan tää Tamforce 55, niin kytketään vaan hauenleuvoilla plus- ja miinusnapaa. Ja täällä mulla on sitten tää nyt ei tähän näy, mutta tää Wattcyclen applikaatio Bluetoothilla yhdistettynä tohon akkuun, niin täältä mä näen sitten prosentit, että paljon on akkuu jäljellä. Tällä hetkellä 100% ja kello on 11 yli 8 illalla ja aurinko alkaa tuossa laskemaan ja nyt alkoi just järvikin tyyntymään kivasti, niin vähän rauhallisempaa ja niin kovaa tuulta. Ja katsellaan mä tässä ihan perus. Tää nyt ei ole mikään tieteellinen testi todellakaan, vaan mä nyt lähdin uistelemaan jigi. Mulla on tossa tollanen ahven jigi. Ja katsellaan, että olisiko tossa 9 asti, jos jaksaa. 9 asti, jos jaksaa olla, niin katsellaan. Joku puoli tunti vedellään tässä näin pikkutehoilla uisteluvauhtia. Katsellaan miten se syö tota akkua. Mä laitoin nyt ton menemään. Mennään niinku minimitasolla, minimiteholla. Tuntuu olevan sellainen soutuvauhti, eli aika sopiva uisteluvauhti. Tuossa moottorissa asteikot 0–10, niin se vilkuttaa 3, eli low, hidas vauhti.
Ja sit tosta kaasusta mä nappasin sen verran, että se nyt lähti vaan päälle. Se on niinku ykkösessä. 0-5. Joo. Noniin. Mitäs tää ottaa? Se näyttää, että 140 wattia. Niin pikkuteholla tosiaan. Pienimmällä teholla mennään, niin 140 wattia. 10 ampeeria. Ihmettelen mitä meteliä tuolta meidän rannasta kuuluu. Niilo hyppii tuolla laitureen. Hirveä räminä kuuluu. Joo, ja sit se näyttää myös, tää applikaatio näyttää, että 22,8 astetta on täällä nyt. Se on ton akun lämpötila, mutta just lähettiin, niin. Joo. Nythän tää tähän tuli nyt, että purkaa akkua, koska se on nyt käytössä, niin se purkaa luonnollisesti. Ja aika kunnes akku on tyhjä, jos mennään koko aika samalla teholla, niin 10 tuntia. Ei nyt varmaan ihan 10 tuntia uistella, mutta hyvin noi Bluetooth-akut, kun näkee tommosta. Näkee, että kuinka monta tuntia tai minuuttia on akkua jäljellä. Käännetääs vähän. Tää on kyllä kiva, tää on niin hiljasta, kun ei kuulu, pien hurina kuuluu vaan tuolta. Vähän samantyyppinen hurina kuin jostain niinku, jos jääkaappi on päällä, niin aaltojen lotina vaan kuuluu. Sehän näissä on kiva näissä sähkömoottoreissa. Ne on niin hiljaisia ja tämmösiä rauhallisia. Ei mun mielestä tällaisia polttomoottoria, perämoottoreita tarvis ollakaan. Ei sitä pidä kiire olla mihinkään. Hei, mun kävi kala kiinni. Tai sit se on pohja. Tossa on nimittäin matalikko tässä kohtaa. Tai jossain täällä. Tän takia se pitää aina nostaa ylös sen heinän. Joo, 140 wattia se näyttää. 98% akkua. 10 tuntia edelleen. Nyt nykäsin seuraavalle tasolle, eli vähän kovempaa mennään. 170 wattia. 172 wattia siinä paikkeilla. Niin heti tipahti 8,2 tuntia jäljellä oleva. 8 tuntia. Joo, siinä 8,1. 8. Ja 98% se vielä näyttää. Kohta varmaan tipahtaa 97. Joo. Taianpa pistää tupakaksi. On tää lepposa. Sähkömoottorilla ihan hiljasta. Pien hurina vaan. Aallot liplattelee veneen kylkeen ja kattelin tässä on tuo pohjahalki. Tässä taitaa olla tuplapohja onneksi. Tai sit se on paikattu tuo tulvapohjalla. Tuossa on tollain 30 senttiä pitkä halkeama, mikä on ihan irti. Kiva huomata täällä selällä. Mut joo, tää on
ton akun saa tosta, kun toi ei painakkaa mitään, noi litiumakut. Tosi kevyitä. Helposti kantaa tommosen. Niin sit kun ostaa semmosen, se jonkun satasen maksaa sellainen 20 amperia vai onko se 40 amperinen litium akkulaturi, töpseliin laitettava. Niin hyväks lataukseen ja aamulla on taas täys akku. Kyllähän bensalla tietysti, kun on bensatankki, kyllähän sinne tietenkin ajaa enemmän ja se on niin kuin silleen helpompi tavallaan. Tai en nyt tiedä, helpompi ja helpompi. Tottumiskysymys. Mutta jos on tällaista pientä pätkää, jos on vaikka niin kuin meilläkin on tuossa saaressa mökki ja tästä on sellainen, mitä tästä olisi, kilometri vai puoli kilometriä tuohon saareen venepaikalta, niin tämmönen on ihan oiva systeemi. Sähkörutkutin tuolla noin ja yksi tollainen akku. Sitten jos ottaa vaikka 200 ampeerisen akun, niin homma vaan paranee. Eikä nekään ole sen isompia kuitenkaan, niin kuin fyysiset kooltaan. Tai joku, niin kuin mulla on Hymerissä nyt se 300 ampeerinen. Siinä alkaa jo vähän ole koko, mutta kyllä senkin itse kantaa. Se alkaa vähän ole jo raskaampi, mutta sanotaan, että se 300 ampeerinen, niin se painaa saman verran ehkä kuin joku 65 ampeeri tai 95 ampeerinen lyijyakku. Siinä mielessä niin vartti ollaan tässä uisteltu ja 97% näyttää apunvaraus. Ja nyt on ajellut puolet ajasta tuolla 170 wattilla, eli kakkosteholla. Ei oo kyllä nyky. Verkoilla tää saa hyvin muikkuu, mutta eipä tää nyt oikein. En mä kyllä oo hirveestään silleen niinku viehekalastanutkaan silleen rannoilta heitellyt ja mitään en oo saanut. Mukavata puuhaa, vielä kun ois kaljaa, lonkeroa, lemonade tai ananas. Ehkä ananas, nyt maistuisi ananaslonkero. Tässä auringonlaskua katsellessa ja laineiden lipslatusta kuunnellessa. Sähköperämoottorithan niinku sähköperämoottorithan on niinku soutamista korvaavia. Nää korvaa soutamisen. Nää ei korvaa mitään 20 heppasta Yamahaa. Nää korvaa soutamisen. Et se pitää niinku ymmärtää, että nää ei oo mitään niinku 4-tahti Hondan korvikkeita tai 2-tahti Yamahan korvikkeita. Nää korvaa soutamisen. Ja sit jos asiaa ajattelee niinku siltä kantilta, että tää korvaa soutamisen, niin sitten ollaan niinku oikealla jäljellä sähköperämoottoreiden kanssa. Sitä mieltä minä olen. Ja olen sitä mieltä myös, että hyvin korvaa soutamisen. Erittäin mukavaa. Sitten on sen verran jäykkä toi ohjaus tossa, kun siltä saa varmaan, en oo kattonut, varmaan jostain ruuvista saa säädettyä tuota herkkyyttä. Se pysyy paikallaan, se pysyy niinku suorassa, niin mun ei tarvii edes ohjailla. Joo, ei oo nyky. Ollaan järven syvimmässä kohdassa suurin piirtein. Olisiko
joku 30 metriä. Tai siis tän selän syvimmässä kohdassa. On tää kyllä kuollut järvi. Joo, 10. Nyt vaihoin taas ykkösteholle. Taas se huutaa sitä 10 tuntia. 95% akku. 136 wattia. 10,3 ampeeria. Akun lämpökin pysynyt samana. En mä jaksa enää uistella. Ei sieltä mitään tuu. Niin sit sieltä ei tuu. Laitetaan vähän. Laitetaan vähän tehoa. Nyt on kakkosella 175 wattia, 7,8 tuntia. Nyt on kolmosteho, 250 wattia. 18,7 ampeeria. Aika putos 5,5 tuntia. Nyt on nelosteho 293 wattia. 4,6 tuntia jäljellä. Oho, nythän tää oikein ampas, kun laittoi vitoselle. Nyt on se 600 wattia. 590 wattia. Ei ottaa kuin 2,3 tuntia enää. Kyllä se niinku, mitä enemmän tehoa laittaa, niin sitä vähemmän aikaa tietenkin saa, elikkä niin no, nyt tää onkin täysillä, joo, se on se 579 wattia, 578, 579 wattia, 579 wattia, 44,5 ampeeria. 2,3 tuntia. Täydellä teholla 2,3 tuntia. Akkua on tällä hetkellä 94%. Että silleen. Aika hyvin, kyllä se nyt 2,5 tuntia, niin 2,5 tuntia täydellä teholla, niin
Huomenta. Uusi päivä. Uudet kujeet. Tässä nyt autoa vähän pakkaillaan. Tehdään lähtöä. Tosiaan mä eilen tuossa illalla kun tulin sähköveneilemästä, niin tajusin, että enhän mä sitä kellonaikaa kattonut, että kauan mä siellä olin, mutta se jotain 45 minuuttia mä siellä olin. Ehkä se nyt ei ollut ratkaiseva asia nyt tässä kuitenkaan. Siinä kuitenkin se tuli seurailtua sitä jäljellä olevaa aikaa ja sehän siinä merkitsee sinänsä ehkä enemmän kuitenkin. Mutta kuten mä sanoin, että se ei mikään tieteellinen testi ollut, mutta ehkä se jotain osviittaa antoja. Ja näin ollen tuon testin perusteella itse en välttämättä tarkoituksella ostaisi sähköperämoottori käyttöstä akkua, jos ei pakko oo. Ja jos sen tietysti ostaa perämoottori käyttöön ainoastaan, niin sitten. Nehän ei ole kovin paljon kalliimpia, muutaman kympin kalliimpia. Että sen puoleen niin ei ole mitään. Mutta tää oli tällainen testi, että voiko tuollaisella ihan tavallisella litiumakulla käyttää perämoottoria ja sähköperämoottoria, niin kyllä voi ja hyvin se toimii, ei siinä mitään. Ei siinä mitään. Tää oli nyt tällainen mökkivlogi. Me lähdetään nyt Hymerin kimppuun tästä ja mä löysin eBaystä Hymeriin sen jakohihnan ohjainrullan, sen vaihdettavan mallin, eli sen missä on se pultti siinä ohjainrullassa, eikä sitä kiinteää mallia, joka monissa on. Sitten kiinteä malli ei enää löyä mistään, missä tulee se kiinnityslevy, jossa on kiinteästi se rulla. Niitä ei enää myydä ja ei oikein mistään löydy, niin piti etsiä se irrotettava malli, että saa sen vaihdettua sen oikeanlaisen pohjalevyn siihen, johon sitten saa vaihdettua pultilla sen rullan. Ja niitä rullia saa kyllä Motonetista sitten jatkossa, kun jakohihnaa vaihtaa, niin ei tarvi taistella sen asian kanssa, vaan ostaa sitten sen vaihdettavan rullan siihen vaan. Niin eBaystä löysin nyt tämän vaihdettavalla rullalla olevan levyn. 56 € makso postikuluineen, Italiasta tulee. Tänä aamulla oli tullut sähköpostiin viesti, että se on nyt Italian postissa tulossa tänne päin. Et ei varmaan ehdi tällä viikolla, nyt on tiistai. ei varmaan tällä viikolla tulee. Olisi kiva, jos perjantaina tulisi, mutta ehkä se ensi viikolle menee. Sitten alkaa jakohihnan vaihto-operaatio Hymeriin. Ja samalla vaihtuu tosiaan sitten se laturi isompaan, tehokkaampaan laturiin. 65 ampeerinen, se käy kovin iso, mutta on se nyt 45 ampeeria tehokkaampi kuitenkin, että saa vähän ajonaikaista latausta sitten. Tosiaan tulee se Victronin XS 50 ampeerinen ajonaikainen lataus. Niin tarvii olla se 65 ampeerinen. En mä siinä 50 ampeeria varmaan koskaan käytä, mutta sanotaan, että sellainen 30, ehkä 40 ampeeria säädän sinne, kun se on säädettävä Bluetoothilla. Applikaatiosta saa säädettyä ajonaikaiset lataukset paljon haluaa. Ja vähän tilanteen mukaan, että jos on oikein aurinkoista keliä, niin ei sitä tarvitse pitää päällä ollenkaan. Että sit jos on sateisempia päiviä, niin sitten laittaa ajonaikaisen latauksen päälle, että kyllähän ne aurinkopaneelit hyvin lataa. Ja nyt kun mä oon sitä aurinkopaneelia tai sen latausta seuraillut, mulla on se 30 ampeerinen Victronin Smart Solar lataussäädin, niin kyllähän se 50 ampeerinen lataussäädin olisi niin kuin paljon parempi. Et kyllähän siitä aika paljon nyt. Mä ajattelen, että ei siitä niin paljon jäisi hukkaan, mutta kyllä siitä nyt aika paljon kuitenkin jää hukkaa, että oishan se 50 ampeerinen ollut kuitenkin parempi. Mä ajattelen, että ei se
niin paljon haukkaisi, mutta ei siinä, kyllä sekin 30 ampeerinenkin hyvä on ja ei siinä nyt silleen mitään ongelmaa ole, mutta että jos täyden hyödyn nyt haluaisi, niin se 50 ampeerinen olisi kyllä aika paljon antanut enemmän mehua sinne akuille, että päiväsaikaa, että jopa täällä Suomessa, että mä ajattelin, että ei ehkä paljon yli 30 ampeeria työntäisi, mutta kyllä se työntelee. Just ostanut sen 30 ampeerisen Smart Solarin, että jos siellä on joku, joka tarvii Victronin Smart Solar 30 ampeerista, niin mä voin sen myydä. Mä olen sen just ostanut ja sitä ei ole käytetty niin kuin juuri. No se on kytketty kiinni, se on nyt viikon ollut kiinni. Et, mihin hintaan mä sen sit viitin myyä, niin en mä nyt hirveän alehintaa sitä viittis myyä, mutta voisin vielä ostaa sen 50 ampeerisen version. Tässä vielä ehtis, mutta menee se nyt tollakin, että jos ei sitä nyt kaupaksi saa ja oishan siinä varmaan ehkä vielä palautus. Voisihan sitten kysyä palautusta ja vaihtoa vielä sieltä kaupasta. Itse asiassa taidan kysyäkin, mutta jos siellä nyt on joku, joka 30 ampeerisen haluaa, niin laita viestiin. Niin katsotaan, jos voi laittaa kaupan päälle sitten jotain muuta rompetta mukaan, jos saadaan sitten hintaa sit silleen sopivaksi. Mut joo, Hymeri on tosiaan maalattu. Ja mä näytän tähän videon loppuun vielä valmiin Hymerin, miltä se nyt näyttää, kun se on maalattu. Vielä pitää vähän ovien välistä ja tällaisia pieniä paikkamaalauksia maalailla vielä viimeistelyjä, mutta noin muuten se on niin kuin maalattu. Niin ensi videolla sitten näytellään vähän paremmin Hymeriä. Ei siinä mitään, kiitos kun katsoit tämän videon ja paina tykkäysnappulaa ja jaa videoita kavereille ja kaikkea tällaista mukavaa, niin nähdään ensi videolla.